Voi vittu. Maailman koko maapallon isoin kollabi. No ei nyt vittutetaan taas tämmönen. Ne rahat, jos rupeat kirroilemaan. Vittu. Pimeämpi jäi kotiin. Sillä ei ollut palaa. Voi vitsi, mä löysin tämmösen tämmössä. Apua. Näin käy ihmisille ihan meikana. Siellä... Tuo oli minussa sanoa, että sä kopioit näistä sit oikeeta. Apua, täällä on saman tien joku vastassa. Täältä pääsee pihalle. Onko meillä se golfkärry siellä? Todennäköisesti ei. Kyllä. No vittu. Pitää etsiä. Hei, Kelvini ottaa meiltä. Vähän matkaa me tultiin tuolla luolassa. Tuolla on Kelvini ottamassa. Hän on yksi meidän tilaajista. Ja joka videossa joku random tilaaja pääsee pelaamaan meidän kanssa. Tällä kertaa se on Kelvin. Vähän päästä vajaa, mutta luotettava kaveri. Niin. Ensi kerralla ehkä meillä tulee Romiita. Yes. Kyllä. Hei, mä löysin polomieka. Joo, mäkin unohdin muuten kertoa, että siinä on semmonen. Yes. Niin, mulla on tässä private security stringer ajaa. Jos videossa on 15 tilaajaa, niin elastinen tulee meille. Käymään määränpää. Se mikä tulee vastaan. No, enemmänkin se luola tuolla. Mä oon menossa just päivästä sen suuntaan, kun täällä tuli kysymysmerkki. Ei saatana! Ai vitsi. Eräs nyt siinä tulee se kirveen kanssa. Sinä ei ole päälle, perkele. Onnittelut. No niin. Tässä jaksossa tutkitaankin meren elämää. Täällä ollaan taas se joen pohjassa. Vie vittujen paska. Tää on hirviö. Pääsisikö kyytiin? Ei. Ei. Se messiä vitun kyytiin. Ei. Ei Ota kiinni, jos. Ja mitä ne nyt oikein tekee siellä? Kiitos, että katsoitte videon. Nähdään ehkä seuraavassa videossa.